Ennen meikäläisen taukoa, niin mä kyselin TikTokissa ja Instagramin puolella kaikenlaisia erilaisia haasteita. Niin mä ajattelin, että mä kuvaan, kun meikäläiset tulee pikku breikki urheilusta, niin mä kuvaan kaikki pakettiin teille tälle videolle. Eli pysykääkö kuulla. Pomputteli jalkapallokenttä päästä päähän asti. No siihen tarvittaa vain yhtä asiaa. Paskimaan paita, eli Real Sociedad. Välineet matkassa ja ei kun areenaa kohti. Täältä löytyy piilulaatikosta kaikki tärkeimmät. Sitten mennään. Näiltä jalkapallokentiltähän koko meikäläisen YouTube-ura alkoi. Meikäläinenhän kuvasi tälle kanavalle aikoinaan vaan pelkästään jalkapallotemppuvideoita ja ehkä jotain se oli juttujakin, mutta laitetaan sinne jäi. Kuinka haaste onnistui? En ole tänä kesänä käynyt ollenkaan potkimassa palloa, että nämä on ihan niinku sitten ensimmäiset potkut ja heti haasteen pari, eli kenttä päästä päähän pomputtelemalla. Niin katsotaan kuinka käy. Toivotaan parasta. Tähän väliin tilatkaa kanavia ja tykätkää tästä videosta. Tää on hyvä juttu. En tiedä mikä sitten on hyvä juttu. Pääsen 2 metriä eteenpäin pomputtelemalla ja homma seis. On se pikkusen pitkä matka kuljettuna. Sitten mennään. Niin, nyt sitten kaasupohja ja mennään loppuun asti. Halonen lukee selässä ja numero 7 ja eiköhän silloin rupea tapahtumaan. Ja silloin mennään kovaa kyytiä toista päätä kohti. Mutta ei tää nyt ihan hirveän kovan kyvillä näytä. Siis toi on yllättävän hankalaa löytää semmonen sopiva vauhti ja sopiva datsi. Jos vähänkään kiriset vauhtia, niin silloin lähtee kyllä pallo liikkeelle. Niin kuin näette nyt tässäkin kohta tapahtuu semmonen pikku käänne. Että no niin, siinä. Ja tämmönen kun sattuu, niin mä voin sanoa, että tuo vie voimat. Kun sä joudut hakemaan jaloilla taas uutta tasapainoa ja uutta datsia, niin se ei ole ihan niin itsestäänselvyyshomma. Katsotaan kuinka tässä nyt käy. Voin sanoa, että tänään tuli yrityksiä ihan helvetisti. 3 tuntia tässä nassuteltiin ja fokus pettää aina lopussa. Näin se vaan sattuu olemaan ja no, nyt mentiin aika pitkälle tässä. Mennään mutta itse asiassa ihan, melkein voisi sanoa, että loppuun asti. Nyt, kato, tepa. En tiedä söikö maitohopot vai mitkä söi, mutta jäi varmaan 15 metristä kiinni, että olisi päässyt päästä päähän. Vittu, että vituuttaa. Täytyykö lähteä yrittämään vielä toisen kertaan? Ei vaan jaksa. Ihan vitsi hapoille meni. Tuo on yllättävän rankka. Ja sitten lopussa kun tuli tämmöstä tepa. No, on tyytyväinen. Aika lähelle kumminkin päästiin melkein kentän päähän. Mutta harmittaa kun se on nyt lähellä. Niin kuin tunnette meikäläisen luonteen, niin en ole mikään hirveä häviäjä ja enkä tykkää epäonnistua haasteissa. Niin vittu kulutetaan vaikka sitten koko päivä, että päästäisiin päästä päähän. No niin, come on, Niko. Voin sanoa, että tuo äskeisen pätkä tämän välillä ollut muutama veto ja moni on ollut tosi lähellä, että olisi päässyt päästä päähän, mutta ei jopa riittänyt. Mutta kyllä se tästä. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Nyt mennään muuten pitkälle. Nyt ollaan jo niinku tuossa puolikaarella. Nyt tuli tepa juttuja taas. Mutta siitä edetään. Nyt ollaan keskiviivalla. Nyt ollaan 50 metrissä. Niinku yli vaan. Nyt on hyvä tatsi päällä. Nyt on helvetin hyvä tatsi. Nyt muuten mennään pitkälle. Nyt mennään muuten ihan helvetin pitkälle. Kyllä. Nyt ollaan menty jo tuon keskiympyrä reilusti yli 16 kaarella. 16 kaarella ollaan. Hyvä Niko. Nyt. Latasin vielä sitä maali. Vielä vittu ylärimaan kautta maali, niin on hieno lopetus tälle. Siitä! Että onko yhtään hapoileja. Niin kuin varmaan huomatte, tuossa aikaisemminkin sanoin, että ihan saakelin rankkaa. Ja voitte kuvitella, että tuo ei tullut itsestään tuo viimeinenkään suoritus. Toi on oikeasti hullun pitkä matka ja näin. Mutta lopussa täräytettiin vielä yläriman kautta maaliin, niin tää riitti. Tää haaste on minun mielestä onnistunut. Mentiin 16 rajalle ja täräytettiin sieltä yläriman maaliin. Eli pomputeltiin 84 metriä ja lopussa vielä yläriman kautta maaliin, niin on tyytyväinen. Mutta ei tullut itsestä. Voin sanoa, että meniköhän tässä nyt semmonen 3 tuntia tässä, kun yritin mennä. Ja siis niin monta kertaa 16 rajalla. Siis niitä on ihan tuhottomasti niitä pätkiä, kun meikällä tipahtaa siihen. Se kertoo vain yhdestä asiasta. Fokus pettää lopussa. Mutta tykätkää ja tilatkaa kanavaa. Kiitos. Näköjään räkäkin.